Morjesta. Tervetuloa takaisin tälle kanavalle ja puhutaanko vähän naksauttelusta. Nyt sulla ehkä voi käydä mielessä silleen, että mitä naksauttelusta. Mä kävin itse asiassa yksi päivä tässä yhdessä liikkeessä Helsingissä ja siis myyjähän nyt oli niinku ihan ok, se ties niinku asioita ja kaikkea, mutta sit se niinku naksautteli niinku tasaisin väliajoja, ei siis mitään sormia tai mitään niveleitä tai jotain muut vastaavaa, vaan tietysti teki niinku näin, tasaisin väliajoja, kaikki, jokainen asia, näin. No, se oli niinku mun mielestä, se oli aluksi silleen niinku ihan ok, se oli niinku toisen kerran ja kolmen kerran, niinku neljännen kerran se rupesi niinku pikkuhiljaa niinku ärsyttää, et sit kun otsijat tulee taas, se, mä olin vaan silleen, häh, niin Eli jos me odottaisi, niin kuin, jos tätä voisi soveltaa sit sillä tavalla, että miltä tämä niin kuin kuulostaisi, että jos mä aloittaisin niin kuin kaikki videot tälleen niin kuin näin. No niin, hyvä. Tervetuloa takaisin tälle kanavalle. Ja täältä löytyy sitten kaikki myyntiin ja asiakastyöhön liittyviä tietoja ja taitoja. Ja tänään meidän vuorossa on, ja tietysti niin kuin koko ajan, niin kyllä se varmaan niin kuin rupesi kyllä varmaan katsojamäärät ja kaikki muutkin niin kuin vähenee. Mutta mä en oikeasti ymmärrä, mikä se niin kuin on. Että niin kuin, mikä se niin kuin se konteksti ja miksi pitää niin kuin äänellä tuolla. Miksi ei voi vaan vaikka sit sanoa sitten, että okei, että joo, tämä meidän on tuote tämmönen ja tämmönen. Siitä pystyy tekemään näin ja näin paljon. Siihen pystyy laittamaan niin kuin näin ja näin lisäpalveluja ja kaikkea tämmöistä niin kuin bla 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 bla. Niin ei se tarve mitään niinku ylimääräistä niinku naksautusta. Sen sijaan sä voit vaikka kysyä kauppaa sen naksautuksen sijasta. Eli jos toi nainen, joka mua silloin palveli siellä liikkeessä, jos se olisi kysynyt joka kerta multia, että se niinku kauppaa naksautuksen sijasta, mä veikkaan, että mä olisin varmaan ostanut sen tuotteen. Ja tiedätkö, niinku silleen varmaan jonkun ensimmäisen minuutin jälkeen. Okei, no okei, myönnetäkö, että on se niin kuin ärsyttävää varmasti niin kuin koko ajan kysyä sitä kauppaa, mutta siis niin kuin, jos sä kysyt kauppaa niin kuin tasaisin väliajoin naksautuksen sijasta, niin kyllä sun kauppamäärä varmasti sitten, niin kuin, että ja muutenkin myyntiskillesit niin kuin varmasti paranee. Tai en mä tiedä, paraneeko myyntiskillesit, mutta siis se on niin kuin tämmöinen myyvämpi ote myyntiin, näin. Mutta siis sanotaan näin, että tämä koko jutun ydin on enemmänkin nyt sit se, että älä nyt hitto naksauttele tai jotain tämmöistä niin kuin näin, niin kuin missään niin kuin asiakastyössä niin kuin koko ajan. Et jos sun on pakko niin kuin naksauttaa, niin tee se niin kuin vaikka kerran, niin sit se niin kuin riittää. Et niin kuin näin, koska sit jää niin kuin, mä en ymmärrä mikä se konteksti on. Mä en ymmärrä, miksi niin tehdään, että niinku, kertooko se niinku jotain niinku epävarmuudesta, onko se silleen, niinku, että se on iloinen, vai onko se niinku sit surullinen, vai onko se vaan niinku sitten niinku naksauttelenpa tässä nyt ihan naksauttelun vuoksi, vai onko niillä oikeasti sitten ollut sit sillä lailla, että myyntikoulutuksessa on sanottu sitten, että hei, aina kun sä otat niinku asiakkaan vastaan, niin muista sitten aina naksautella tälleen näin. Tämä on oikeasti tarttu, mä rupean itsekin käyttämään todella ärsyttävää, siis niinku todella ärsyttävää. Joo, mutta tässä oikeastaan niinku tämä video tältä osin, ja jos tykkäät naksauttelusta, niin olen pahoilla, niin jos pahoitin nyt sinun niinku mielesi, että niinku näin. Tämä ei vaan niinku mun mielipide, jos sun mielipide on joku eri, kirjoitusta tuohon alas, niinku tohon kohtaan tonne noin. Niin keskustellaanpa sitten vaikka naksauttelusta. Alright, mo! Mitä Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaat tämä kanava. Tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle, niin et missaa näitä videoita. Kolmantena, kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutesi kasvaa.
Neljäntenä, jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joko tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa, ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas, niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.